Leina pistää puolen vaihdon. Arttu Ruotsalainen. Suomi! Ja sitten yrittää Rautiainen sadatta maalia maali edustalta. Ei mene ja Rautiainen sadattelee perään. Että ei pentele. Ei mene vieläkään! Mutta nyt on jo enemmän kuin lähellä. Nyt on jo enemmän kuin lähellä. Sadasmaali roikkuu suorastaan ilmassa Rautiaisella. Meskanen ottaa kiekon itselleen. Ja Rautiainen lämää! Ja sinne se menee ja sata maalia on siinä. Ja Meskanen pitää kiekkoa ja vasempaan kulmaan sitten keskustaan. Ja Satanen on täynnä Teemu Rautiainen iskee ja nyt on peli 2-0. 43-48 ja näistä tuuletuksista näkyy, että nyt päästiin kolminumeroisiin kiinni. Kolme yritystä Teemu Rautiaiselta tässä ylivoimatilanteessa tarvitaan, että kolminumeroisiin päästään kiinni. Ja vähintään kolminkertaisesti tavanomaiseen maaliin nähden Teemu Rautiainen tätä tuulettaa erittäin. Hieno suoritus